Jäken, eikö? Joo, okei. No niin, mä laitoin ton rekordin päälle ja mä ajattelen, koska teillä on ihan pian on ykitesti ja valmistaudutte siihen. Meillä Gimarassa muissa ryhmissä on tänään teema yhteiskunta, mutta mä ajattelen, koska teidän kanssa meillä oli tunti teemasta arkielämä ja sitten oli teemasta yhteiskunta, niin mennään kaksi askelta, two steps, taaksepäin. Ja otetaan teema arkielämä tänään, koska se on aika iso ja tärkeä teema ja sitten sitä me emme opiskelleet. Eli jos mä katson täältä kirjasta, niin se on teema numero yksi. Ja se on iso teema ja sellainen, mikä tavallisesti on aika kiva ja aika helppo. Ja lähdemme tänään lämmittelemään vähän sillä tavalla, että kertokaa kaikki vähän. Kertokaa kaikki vähän oman elämän tarinaa. Ja nyt ei tarvitse puhua totta. Se voi olla ihan mitä sä. Tärkeää on, että sä harjoittelet kieltä ja vähän käytä näitä sanoja tai fraaseja. Voit ottaa sinisiä, vihreitä, keltaisia, oransseja, punaisia. Mutta ei pitkää storia. Sellainen ehkä kolme tärkeää asiaa, mitä haluat nyt tänään kertoa meille. Ja haluatko Dagba aloittaa? Kyllä. Joo. Ootas, mä laitan täältä tämän fontin vähän isommaksi, niin te näette. Niin. Ole hyvä. Kerro vähän itsestäsi. Minä olin syntymä syntypaikka Tibetissä. Ja milloinen on 1975. Vuonna 75. 75, kyllä. Joo, nuori mies. Okei. Okay. Yksi on kolmen. Nyt. Mitä? Tarvitse sanoa ennen? Tai... Mikä? Yksi lause tässä, mutta mä haluan lause, vielä kyllä. Kaksi lisää. Kyllä, okei. Okay. Vähän lisää vielä. Kyllä. Kerro lisää. Joo, no, okei. Okay, niin, minä, mitä tarkoittaa? Kun minä lapset, minä olin Tibetissä ja kun minä 17 vuotta minä lähdin Indiassa ja then minä opinut koulutus Indiassa. Okei, okay, eli sä voit sanoa suomeksi, että kävin koulua. Kävin koulua. Kävitkö Indiassa. Koko koulu, kaikki koulu Intiassa? Kyllä, buddhalainen filosofi. Mikä filosofi? Buddhalainen. Buddhalaisen filosofian mukaan, joo. Filosofi, koko koulutus, yliopisto, kaikki Intiassa. Koulutus ja... Myös yliopisto. Kuinka monta vuotta yhdessä opiskelit? Yhdessä 15 vuotta. Joo, 15 vuotta. 15 vuotta. Kyllä, joo. Eli se on, siinä on hyvät perustiedot. Mä laitan vähän pienemmäksi tämän, että näkyy. Joo, haluatko vielä kertoa yhden asian?
Minä? Joo, yksi vielä. Okei, okay, yksi vielä. Then, minä muuta Suomessa Indiasta. Joo. 2006 vuotta. Joo. Ja ensimmäinen minä asoi Helsingissä 3 vuotta sitten, 7 vuotta asoi Vanta, and 4 vuotta sitten minä muutin Jokioisilla. Nyt minä asun Jokioisilla. Ja asun siellä edelleen. Edelleen. Minä vielä asun Jokioisissa. I still. Yes, vielä. Joo. Nyt. Yeah, joo. Vielä. Joo. Hei, yksi kysymys. Opiskelitko englannin kielellä vai hindiksi? Vai millä kielellä opiskelit Intiassa? Tibetin kieliä. Mitä tarkoitan? Minä maa on Tibetin. Joo. So, minä ensimmäinen, mitä tarkoitan, ensimmäinen kielen, äidinkielen on Tibet. Joo, ja koulu Intiassa oli tibetin kielellä. Kyllä, kyllä. Minä olen paljon tibetin ihmiset, in Intiassa. Siellä on paljon tibetiläisiä, sä voit sanoa. Tibetiläisiä Intiassa. Joo. Siellä on tosi iso koulutus, mitä tarkoittaa, like school or yliopisto, etc. Ja. Joo. Siellä on tosi laaja koulutus. Mä voisin laittaa tähän esimerkiksi yliopistot. Kyllä. And then minä oli opitus englantia Suomessa. Okei, okay, joo. Nyt, eli... nyt minä puhun englanti hyvin ja tibetin kielen minä oma kielen, äidinkielen. Kyllä, joo. Okei. Okay. Tosi hyvä. Kiitos. Kiitos Dagpa. Siinä kiitos. Oli hyvät perustiedot ja kävin koulua on hyvä fraasi. Se kannattaa muistaa. Joo. Ja sitten buddhalaisen filosofian mukaan tibetin kielellä. Siinä on kyllä. Hyvä informaatio myös. Intiassa on paljon tibettiläisiä ja tosi laaja koulutus, esimerkiksi yliopistot. Ja siellä opiskelit englanniksi. Joo, kyllä. Tosi hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia Dagpalle. Onks Ann, oletko seuraava? Joo, mä voin. Joo, kerro vähän itsestäsi. Joo, mä on mä sunnuntaipäivä on yhdeksäntoista neljä vuonna. 1994. Mäpäs kirjoitan sen tähän. 1994. Numerot on aika, koska ne on niin hirveän pitkiä. Niin joo. Toi on pitkä. 1994. Joo. Mä olen syntynyt 1994 Vietnamissa. Ja sitten mä asuin Hanoissa. Ja sitten mä muutin Suomeen opiskelemaan englantiaansa. Opiskelitko sä englannin kieltä vai englannin kielellä? Englantilla. Joo,
Ja mä mun mun englanniksi, joo. Ja sitten mä asuin Espoossa sitten 4 vuotta ja mä muuttanut mä asun Helsingissä. Vielä voi olla, että tämä ei ole oikein, eli opiskelitko sä, oliko teema englannin kieli? Ei, ei. Aha, eli se, mikä sinun examination, mikä sinun tutkinto oli? Joo, mun tuki on marketingointi. Joo. Joo, ja minä menin laurea kuollu sitten. Joo, okei. Okay. Eli sä voit sanoa myöskin, että muutin Suomeen opiskelemaan englanniksi markkinointia laureassa. Ehkä se on kaikista helpoin. Ja sä asuit ensin 4 vuotta Espoossa ja sitten sä muutit. Nyt sä asut Helsingissä. Joo. Okei, okay, siinä on jo 3 faktaa. Haluatko lisätä vielä jotakin vai onko ok? Se on ok, joo. Hyvä, kiitos. Kiitos Anhille. Sitten Hiba, sun vuoro. Joo. Olin syntynyt 1984. Okei. Bagdadissa. Nykyinen asun Espoossa. Joo. Olin muuttin Helsingissä. Helsinkiin. Joo. Muuttin Helsinkiin 2017. Joo. Joo. Minä opiskelin insinööri. Oli opistossa 4 vuotta. Mun kotimaassa. Valmistuin sähköinsinööriksi 2006. Sitten menen töihin 8 vuotta. 2008? Se on kista on. Menin töihin, voit sanoa. Mä olin töihin jo. Vuosi on. Tarkoitatko sinä, että työ joo. Paikassa, sä olit työssä 8 vuotta. Joo. Joo, kyllä. Tämä on sama. Eli menin töihin 8 vuodeksi. Sä voit sanoa, että mä olin töissä 8 vuotta. Se on helpompi sanoa, mutta jos sä sanot, että menin okay. töihin, niin sitten sun täytyy käyttää toista okay. suffiksia siellä. Se on niin kuin 8 vuodeksi. Joo, okei. Okay. Ja muutin Suomen ja opiskelen suomen kieli 1 vuosi. Joo, 1 vuoden. Vuoden. Asian mä haluan tarkistaa täältä. Asutko sä vielä Helsingissä? Ei, vain Espoossa. Niin, joo, koska muutin Helsinkiin. Muutin Suomi. Suomeen. Muutin Suomeen, okei. Okay. Joo, muutin Suomeen, joo. Muutin Suomeen vuonna 2017, okei. Okay. Hyvä. Onko lämmin? Tämä oli warming up -tehtävä. Onko nyt lämmin? Joo. Hyvä. Hyvä. Selvä juttu, kiitoksia. Ja tätä voi treenata paljon. Siellä on
verbi ja kysymys, mutta nyt ei käytetä enempää aikaa noihin tehtäviin. Muuten ei oteta dialogeja tänään, mennään heti tänne. Täällä on tosi paljon dialogeja, jos sä haluat harjoitella näitä, niin meidän SoundCloudista, SoundCloud Kimara, löytyy nämä kaikki dialogit, jos sulla on kirja. Dagpalla ainakin on kirja. Oletko sä, Dagpa, löytänyt näitä dialogeja? Ootas, sun mikrofoni on kiinni. Kyllä, kyllä. Minä kävin SoundCloud joka päivä. Okei, joo. Löydätkö nämä dialogit sieltä? On. Joo, hyvä. Onko helppo, vaikea? Joku asia tosi vaikea, joku asia ihan helppo. Niin, se riippuu teemasta ja toivottavasti ykitestissä tulee hyvä teema. Toivon. Joo. Minä luulen, ei osa päässyt ykitestiin. No, ei sitä koskaan tiedä. Se on aina, koska on stressi tilanne siellä ja on stressi, yes. Joo, ja joskus se on vähän myös, onko sinulla hyvä onni vai ei, koska teemat vaihtuu ja joskus on sinulle sopiva teema, toisella kerralla ei. Kyllä. Mut joo, mennään tänne. Joo, nyt ensimmäiseksi. Tehdään sillä tavalla, että Ann, saat aloittaa tästä. Ja nyt mä en anna sinun valita, vaan joo, nyt sä voit ottaa tämän reagointitehtävän numero 1. Ann ottaa numero 1, Dagpalle tulee sitten seuraavaksi numero 2 ja Hiballe numero 3. Nyt muut voi vähän katsoa, mutta Ann, katso sä ensin tuo numero 1. Onko tehtävä, ymmärrätkö, mitä siinä on? Joo. Joo, ootas vähän, 25 sekuntia. Laitetaan sulle aikaa 25 sekuntia ja mä otan sen nyt täältä mun kellolta, niin se ei häiritse meitä tuolla. Oletko valmis? On. Joo. Joo. Aloita puhuminen nyt. Mun sisko tulee tänä kesää. Mielestäni me matkustavat Porvoon. Mielestäni mä matkustamaan me Porvoon, koska se on kaunis kesäkaupunki. Lisäksi haluaisin kiitos vielä. Joo. Joo. Eli mä matkustan Porvooseen, koska se on kaunis kesäkaupunki. Joo. Toi mielestäni on ehkä sellainen, se on hyvä fraasi, mutta se on, halusitko sä sanoa, että in my opinion, I'm thinking. Joo, siinä on parempi käyttää, että mä ajattelen. Ajattelen, joo. Se on ihan hyvä mielestäni, mutta sitten mä haluaisin, että tulisi joku real opinion. Ja tässä se ei ole niin hyvä. Mä ajattelen, joo. Tai mä olen suunnitellut. I have planned. Joo. Mä ajattelen, että matkustamme Porvooseen, koska se on kaunis kesäkaupunki, niin sitten se on ihan looginen. Ei se ihan väärin ole sanoa, että mun mielestäni, mutta sitten sun pitää sanoa, että mun mielestäni hyvä idea on, että me matkustetaan Porvooseen, niin sitten se on Joo, parempi. Hyvä, kiitos.
No sitten Dagpa, ootko valmis? Kyllä. Joo. Sulle tulee numero 2. Ymmärrätkö tehtävän? No, olen kannakkaan joku. Mutta naapuri ei ole kotona. Naapurille mieltä viete näytä. Okei, ehkä minä ymmärrän. Joo. Naapuri oven takana käyvä joku. Joo. Mutta naapuri ei ole kotona. Kerro naapurille mieltä vieren näyti. Okay. Joo, eli sä näet jonkun ihmisen ja nyt kuvittele, että minä olen sun naapuri. Kyllä. Ja sä kuvailet minulle tätä henkilöä, joka kävi ovella. Kävi or just past or present? Somebody was out of was door okay. And he just visited there, but no one was at home. Kyllä. Hyvä. Aloita puhuminen, nyt ole hyvä. Moi, minä katson täällä joku, joka tyylee sinun kotiin, kun sinä ei ole kotona. Mutta hän kävi, ei sisällä, mutta umbrella, mitä tarkoittaa edes? Kiitos. Oma talo. Joo, joo. Joo, eli sä voit sanoa, että hän kävi oven takana, mutta okay. Nyt tämä oli mun mielestä hyvä tämä aloitus, että katsoin, joku tuli sinun kotiin, joku tuli sinun kotiin tai sitten tuli okay, sinun, kävi sinun oven takana ihan sama. Mutta nyt sun täytyy, tärkeä tässä on, että sä kerrot minulle, minkä näköinen. What kind of he looked like? Oh, okay. Sano yksi asia. Minkä näköinen hän oli? Iso vai pieni? Tumma vai vaalea? Kyllä hän iso mies. Aha. Iso mies, tosi pitkä hiukset. Tosi pitkät hiukset, joo. Ja hiukset. Ja mitä tarkoittaa, then I think something like that. Joo, okei. Okay. Hän oli iso mies, pitkät hiukset. Oliko vaaleat vai tummat hiukset? Vaalit. Joo. Sitten jo vähän voi tietää, kuka hän oli, vaaleat hiukset. Yes, vaaleat hiukset, pitkä vaaleat hiukset. Joo, okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Sitten Hiba, sun vuoro. Joo. Numero 3. Joo. Onko, ymmärrätkö ei, tehtävän? Joo, mutta ei mulla hyvä idea. No, joo, mutta nyt ajattele, että sä näet nämä kaksi poikaa kadulla ja sä joo. Olet aikuinen, niin sun pitää sanoa jotakin heille. Joo, mä sanon, ei sä kiusa hänen. Sinun täytyy olla kohtelias, koska hän on suurillinen. Ja hän oli ystävä. Sun pitää ystävällinen. Hyvä. Ja se riittää. Siinä oli 25 sekuntia. Eli sun pitää olla ystävällinen. Sun pitää olla ystävällinen. Ei saa kiusata häntä. Sun täytyy olla kohtelias, koska hän tulee surulliseksi. Tämä on hyvä. Miksi ei saa kiusata? Sun pitää olla ystävällinen, sä annat hänelle ohjeen, mitä täytyy tehdä. Hyvä. Se riittää. Se riittää tässä tehtävässä. Okay.
Mutta tässä tehtävässä joku kerta sä voit myös itse treenata kotona sillä tavalla, nämä tulee aika nopeasti. Tutustu tehtävään yksi. Ota kello. Puhu 25 minuuttia. Tutustu tehtävään kaksi. Ota kello. Puhu 20 sekuntia. Tutustu tehtävään kolme. 5-6 tehtävää tulee YKI-testissä. Se on systeemi, miten siellä menee. Mutta tänään emme ota enempää reagointia, vaan haluatteko tänään toisen tehtävän kertominen vai mielipide? Mä voin sanoa mielipiden. Joo. Ja tässä on nyt monta. Ja sitten tämä on, niin kuin puhuimme aikaisemmin, niin tämä on YKI-testin viimeinen tehtävä, on se mielipide, jossa sä näytät sen sun koko kapasiteetin. Eli siihen kannattaa säästää vähän energiaa. Näitä on tässä paljon. YKI-testissä siellä on kaksi varianttia, eli nyt voit valita yhden. Löytyykö tästä tältä sivulta, on sinulle sopiva? Täällä on vielä sitten. Täällä on vielä toinen sivu, niitä on paljon, mutta... sosiaalinen media pilaa ihmissuhteet. Hyvä. Ja. Sosiaalinen media pilaa ihmissuhteet. Se on tuolla. Otetaan se. Ja aikaa siis on 2 minuuttia. Haluatko vähän aikaa ajatella? Haluatko 1 minuutin miettiä? Joo. Joo. Nyt saat 1 minuutin aikaa. Mieti, ja tosiaan YKI-testissä saatte käyttää kynää ja paperia, kun te suunnittelette sitä, mutta kaikki täytyy jättää sinne tentaattorille. Eli voit tehdä omalla äidinkielellä tai suomeksi tai englanniksi muistiinpanoja. Ja hyvä vähän miettiä sitä struktuuria, mitä sä puhut. Tässä on vähän vinkkejä, mitä sä voit sanoa, mutta Dagba ja Hiba, voitte myös valita jo mielessänne, jos haluatte mielipiteen. Ja mä voin näyttää sitten tuolta vielä kertomisen tehtäviä, jos tässä listassa ei ole kivaa tehtävää. No niin, nyt on valmistautumisaika loppu. Mä vähän häiritsin sinua, kun mä puhun tässä muille, mutta myös YKI-testissä voi olla, monet sanoo, että kun siellä kuuluu kaikkea paperin rapinaa ja ihmiset puhuu samaan aikaan, se häiritsee, mutta sinun täytyy vain laittaa fokus siihen omaan tehtävään. Joo. Se hyvä, että mä tarvitsin ajatellen, kun sinä sanoi samaa testissä. Kyllä, joo. Joo, ja aika moni tekee niin, että kun siellä tentaattori sanoo, että valmistaudu puhumaan, niin sitten hän alkaa jo puhua, mutta se ei tarkoita sitten. Joo. Sitten hän sanoo, että puhu nyt, ole hyvä. Niin joo. Se on se oikea aika. Okei, mutta sitten lähdetään liikkeelle. Mä laitan kellon ja mä voin aina näyttää jossain vaiheessa, jos mä ehdin, niin missä mennään. Aloita puhuminen, ole hyvä. Mielestäni sosiaalinen media on huono tapa ihmiselle. Ensiksi, koska nyt ihmiset viettää paljon aikaa netissä, he voivat istua pitkää aikaa
ja liikenen paljon. Lisäksi, koska ihmiset vain sosiaalinen mediassa on paras asia elämässä. He kuvat voi tehdä ihmisen stressiä, koska ihmiset olen uudessa. Mielestäni sosiaalinen mediassa ei huva paikka sanoi oman olo. Siksi se vaikka ihmisellä on paljon ystävää netissä, mutta he eivät huva ystävää, että ihmiset voi sanoi oman ongelmia. Mielestäni sosiaalinen media on hyvä tapa tavata uusia ihmisiä, mutta se ei hyvä, jos ihmiset viettää paljon aikaa ja ei tavata ihmisiä elämässä. No niin, nyt sain äänet takaisin. Joo, aika lähelle. Sä olit melkein 2 minuuttia puhe jatkuja. Ja mä vähän korjaan tähän siellä, eikä tapaa muita ihmisiä. Joo. Sä puhut aika sujuvasti nyt ja mä en ihan 100% ehtinyt kirjoittaa kaikkia. Sosiaalinen media on huono tapa ihmisille. Ensiksikin ihmiset viettää paljon aikaa netissä. He istuvat pitkän aikaa, pitkään eivätkä liiku. Eli se passivoittaa. Ihmiset ovat passiivisia, eivätkä se ei ole, se on epäterveellistä. Eivätkä liiku. Joo, he eivät liiku, eli viettää paljon. Ton voi sanoa samalla tavalla ja eivät. Ja eivät, joo. Eivätkä ja eivät. Sä voisit ehkä opetella tämän, koska se on sellainen taas fraseologian asia, mikä voisi olla hyvä. Joo. Eli toi kä on sama kuin ja, jos on negatiivinen lause. Joo. Ja sitten ihmisillä on, ihmiset lähettävät someen kuvia, sosiaalisen median someen kuvia parhaista asioista elämässä. Kuvat voivat tehdä, ja tähän mä vaihtasin sulle vähän paremman, abstraktimman verbin aiheuttaa. Voivat aiheuttaa. Onko uusi verbi? Cause, like it cause, Joo. Taas nyt kun sä haluat nostaa sitä abstraktiotasoa tai sitten sä haluat käyttää vähän spesiaaliverbejä, niin joku tällainen yksi tai kaksi sun puheessa voi nostaa sitä sun puheen tasoa vähän. Tehdä verbi A13. Tietää, mutta B11 voi käyttää esimerkiksi aiheutta. Koska ihmiset ovat yhdessä. Mitä sä tarkoitat tällä? Koska... uudellinen. Lonely. Yksinäisiä. Yksi. Joo. Yksinäisiä. Yksinäisiä, hyvä. Joo. Sosiaalinen media ei ole hyvä paikka kertoa omasta, oliko tämä niinku huonosta olosta, bad mood? Joo, tai bot, huono ja... Huono olo on ihan hyvä. Se on huonosta. Se on,
Joo, huonosta olosta. Se on vaikeaa, vaikka ihmisillä on paljon netissä. Se ei ole hyvä paikka kertoa ongelmista. Eikö voi, se on vaikeaa, koska mä ajattelin, mutta sitten mä sanoin, vaikka ihmiset, se on jopu. Joo, toi voisi olla hyvä sillä tavalla, että ihmisillä on paljon esimerkiksi kontakteja. Joo, kontakteja. Paljon kontakteja netissä, se ei ole hyvä paikka kertoa ongelmista. Ja sosiaalinen media, some, on hyvä tapa tavata uusia ihmisiä. Tuossa sä voisit, onko tutustua verbi tuttu? Joo, tutus. Se voisi olla parempi verbi tässä, tutustua uusiin ihmisiin. Tutustua uusiin ihmisiin. Se voisi olla, tavata on helppo ja tutustua uusiin ihmisiin on taas vähän, nostat sitä kielen tasoa. Joo. Molemmat on hyvä. Ei ole hyvä tapa viettää paljon aikaa siellä niin, että ei tapaa siellä niin, että ei tapaa paljon muita ihmisiä. Siellä niin, että ei tapaa. So that you don't meet other people. Yeah. Joo. Okei. Okay. Aika kiva. Se oli ihan hyvä mielipide. Ja siinä on paljon potentiaalia sinun puheessa. Kaikki perusasiat on hyvin, mutta aika helposti pienillä muutoksilla saat nostettua tasoa. Joo. Yritän. Joo. Se on hyvä. Kiitos. Sitten kiitos. Dagpa. Kiitos. Dagpa vuoro. Mistä haluat puhua? Minä haluan paras tapa asoi. Joo. Kyllä. Se on hyvä. Ja sinulla on sama. Kyllä. Anteeksi. Joo. Sinulla on sama juttu 2 minuuttia aikaa. Ja mä laitan kellon täältä. Niin. Kyllä. Minä en tiedä, aloita. 2 minuuttia niin. Minä voi sanoa, mutta minä yritän. Joo, katsotaan. Se vaatii normaalisti treenausta, jos ei ole tottunut puhumaan 2 minuuttia yhteen menoon. Kokeillaan, paljonko tulee. Aloita, ole hyvä. Mikä on mielestäsi niin paras tapa asua? Joku, joka sanoi omakotitalo parempi kuin ravintola ja kerrostalo. Joku, joka sanoi rivintalo parempi kuin toinen, mutta minusta omakotitalo on parempi kuin rivintalo ja kerrostalo, koska omakotitalo ennen rauhallinen ja omakotitalon on puha ja omakotitalossa ei ole paljon ihmiset tule mene ja omakotitalo on turvallista. Ja mitä tarkoittaa, että omakotitalo on myös, mitä tarkoittaa, is helper. Maintainer is more cheap helper, koska ne rivintalo, kerrostalo, se the maintainer, the monthly, maksa paljon tarvitse. Omakotitalo, jos minä, mitä tarkoittaa, jos ei käytä paljon valois tai vetsa, niin ei paljon maksa tarvitse joka kuukausi. Kiitos. Anteeksi. Helposti meni 2 minuuttia. Ei ollut liian pitkä sinulle. Se oli ihan hyvä. Omakotitalossa, jos et
käytä paljon vettä ja sähköä. Voit säästää, niinkö? Voit käyttää vähän rahaa. Kuta, et käytä paljon vettä ja sähköä. Rahaa. Voit säästää rahaa. Säästää niin. Rahaa, kyllä. Joo, kyllä, joo. Hei, sulle Dagba nyt paina mieleen yksi tärkeä asia. Kun sä olet ykitestissä, niin älä lue tätä uudestaan siellä. Okei, älä lue. Koska jos sä luet, se on, sä et saa siitä pisteitä. He antavat sinulle pisteitä vain sinun omasta puheesta. Kyllä. Eli se on sulle hyvä muistaa. Sulla menee ainakin 20 sekuntia aikaa, hyvää puheaikaa siihen, niin älä lue sitä, vaan ala heti puhua, että minun mielestä omakotitalo on parempi, bla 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 bla. Kyllä. No, tulee paremmat pisteet siitä. Minulla on yksi kysymys. Jos te mielipidekirja, kuinka paljon tarvitsee kirjaa? Kysymys ei ole siitä, kuinka paljon, vaan kun sä katsot sen tehtävän, oletko sä vastannut siihen, oletko sä reagoinut oikein siihen tekstiin. Ja sitten myöskin se, että onko se sellainen natural, onko se semmoinen luonnollinen se sun kirje. Ja sitten, okei, jos siinä on kaksi lausetta ja se on mielipideteksti, niin sä et voi näyttää sun koko kapasiteettia. Eli sun täytyy kirjoittaa niin paljon, että you make visible your skills, että kaikki tietää, mitä sä osaat siellä. Eli, better to writing as much as possible or just only short and write? Se on aina riski, jos sä kirjoitat tosi paljon ja paljon empty words. Eli se, mä ajattelen, että en voi suoraan vastata sinun kysymykseen, koska joskus täydellinen, perfect, is short. Yeah. Mutta, for esimerkiksi, if the question comes like mielipide on Suomessa. Joo, mielipide Suomesta. Siitä sä voit kirjoittaa aika paljon, koska sä voit kertoa siitä monta asiaa. Sä tiedät, sä voit vertailla Tiibet, Suomi ja sitten minkälaisia kokemuksia sinulla on. Sitä mä ajattelen, että kyllä minimi 50 sanaa täytyy olla. Okay, voi olla 50. Enemmän minimi, mutta it depends. Kyllä. Pääasia on tärkeää, että sä vastaat siihen, sä kerrot siitä. Ja sitten, niin kuin me puhuttiin aikaisemmin, älä puhu vain minä. Älä puhu vain minä ja minun naapurit, vaan you must rise your level. Society level. Sun täytyy kertoa vähän enemmän, jos sä kirjoitat B1.1 tasolla. Niin, mutta I can't directly answer because there is not any recommendations how many words it depends. Mutta näytä taidot. Anna, sä halusit kysyä jotakin. Joo, ja onko takia, jos etätervisse sanoi avata lauseen ja sitten kolme suu ja sitten loppulauseen? Mitä sä tarkoitat? Is it important to kind of finish have one opening sentence and then try to have the conclusion before 2 minutes. What kind of structure there is? Yeah, structure, joo. Is it important? Joo, se on hyvä, jos sinulla on looginen. Se loogisuus siinä on yksi, että sinä avaat sen ja sinä
teet, voi olla, että pieni conclusions on ihan hyvä siinä lopussa, jos on mielipide tehtävä. Että se menee loogisesti eteenpäin, on ihan hyvä. Mutta se on yksi kriteeri 7. Se ei ole kaikki. Niin. Eli 7 lause. Yksi kriteeri, 7 kriteeriä. 7 kriteeriä, joo. Joo, eli se loogisuus siellä. Miten se teksti menee eteenpäin sinulla? Joo. Mutta kyllä se on ihan hyvä, että sä mietit sitä. Ja puheessa ei ole aikaa, mutta kun sä kirjoitat, niin siellä myös. Me voidaan ensi kerralla puhua vähän ehkä kirjoittamisesta lisää. Niin joo. Mä yritän muistaa, että katsotaan vaikka sitä kirjoittamista. Mutta otetaan vielä Hiban mielipide. Mistä sä haluat kertoa? B-syntymäpäivä. Joo, okei. Okay. Otetaan se vielä. Syntymäpäivä. Ja täällä. Ja sama juttu sinulle. 2 minuuttia aikaa. Oletko valmis? Joo. Joo. Aloita puhuminen nyt. Joo. Mun mielestä mun syntymäpäivä tärkeä juhla, koska olen syntynyt tämä päivä. Ja perheeni rakastaa juhla kanssani. Ja minulla on mun lapsini varmasti et enohda. Syntymäpäivä, koska heillä on tosi tärkeä minulle. Mä ostan heillä lelua. Mun tyttö, hän tykkää Barbista ja mun poika, hän tykkää autosta. Saat puhua vielä. Sulla on melkein minuutti aikaa. Keksitkö vielä jotakin? Ei mulla. Juhlitaanko sun kotimaassa ja Suomessa syntymäpäiviä eri tavalla? Sama on. Mun kotimaassa ja Suomessa on. Juhlitaan syntymäpäivää samalla tavalla. No sitten jos pitäisi miettiä, että mitä vielä lisäksi voisi sanoa, niin voisit, nyt olisi 2 minuuttia täynnä. Ja nyt Hiba, jos sä oot ykitestissä ja sitten tulee sellainen tilanne, että apua, kaikki, minä puhun jo kaikki, mitä minä voin puhua, niin yritä löytää joku idea. Yritä puhua koko se aika, koska jos se tentaattori kuuntelee sen kohdan, missä sä et puhu mitään, niin se on 0 pistettä. Eli yritä, jos on 2 minuuttia, niin yritä löytää joku asia, joku idea, mistä sä voisit vielä puhua. Esimerkiksi vaikka Suomessa juhlitaan tiedätkö, mitä ovat pyöreät vuodet? Ei. Esimerkiksi 40, 50, 60, 70, 80, 90. Eli kun sä täytät 70 vuotta, kun sä täytät 80 vuotta, se on iso juhla. Mm. Onko sama sun kotimaassa? Vai onko kaikki syntymäpäivä? On, sama minun okei, kotiin. Joo, Tiibetissä on. Joo, entäs Hiba? Ei. Ei ole sama, entäs An? Joo, se voi isompi juhla. Joo. No Hiba, onko sit sun kulttuurissa, onko ne kaikki syntymäpäivät samanarvoisia? Ei saman.
50 on. Okei, joo. 50, mun kotimaassa 50-vuotissyntymäpäivät on iso ja muut vähän pienempiä. Joo. Pienempiä. Esimerkiksi joku tällainen asia, niin sä saat siihen vähän lisää täytettä. Joo, mutta muuten hyvä. Se jäi vähän lyhyeksi, eli sä voisit puhua vähän enemmän. Ja sitä voit vielä miettiä, että millä se auttaa, jos vähän kirjoitat muistilapulle asioita ennen kuin sä puhut. Tarkoitatko, Hiba, perheeni rakastaa juhlia kanssani, eli sun perhe rakastaa juhlia sun syntymäpäivää, vai rakastatteko te juhlia kaikkien syntymäpäivää? Mun syntymäpäivä. Joo, okei, sitten se on ihan oikein tässä. Ja sitten sun lapset eivät unohda sun syntymäpäivää. Joo. Eli sitten mä laittasin näin, että ja mun lapseni varmasti eivät unohda mun syntymäpäivää, koska he ovat tosi tärkeitä minulle. Ja sitten tässä voisi sanoa, että minä olen tosi tärkeä heille. Myös Joo. minä olen tosi tärkeä heille. Joo. Mä ostan heille leluja ja sitten mun tyttö tykkää barbeista ja poika tykkää autoista. Ja sitten kotimaassa ja Suomessa toi vertailu on usein aika hyvä. Siitä löytyy lisää ideaa. Okei, nyt kiitos tämän päivän tunnista. Tuleeko vielä joku kysymys tässä lopuksi? Ei ole kysymys, kiitos. Joo. Sitten, onko Anhilla? Joo, onko sinulla ensin viikolla tunti? Joo, mä ajattelen, että mä voisin ensi viikolla pitää vielä yhden tunnin, niin yksi tunti, eks niin, yksi vielä ennen ykitestiä. Joo. Niin jos me puhutaan ensi viikolla siitä kirjoittamisesta. Joo, kiitos. Joo. Otetaan, mä voin laittaa teille myös, oleks mä laittanut videoita aikaisemmin? Ehkä en ole kirjoittamisesta laittaa, niin mä voisin laittaa, te voitte katsoa vähän ohjevideoita siellä YouTube-kanavalla. Ja sitten puhutaan ensi viikolla. Otetaan myös puhumista, mutta katsotaan vähän niitä kirjoittamisen ideoita. Joo. Hyvä. Mukava viikko. Mikä kello? Mä ajattelen samaan aikaan. Kyllä. Okay. Sama aika. Kello 15:30. Joo, tai nyt tänäänkin mulla oli aikaa 15:04. 15:00 kello 4. Joo. Kiitos. Selvä. Hyvä, nähdään. Joo. Kiitos paljon. Kiitos, moi. Moikka. Moi.